aluetta, jotka erottuvat toisistaan. Ruotsinkielinen alue on tietenkin saanut vaikutteensa hyvin voimakkaasti Ruotsin kautta. Karjalan alue saanut hyvin voimakkaat vaikutukset Venäjän kautta. Ja sitten niin sanottu muu Suomi, joka on ehkä se yleisin kuva kansantanssista, jota pidetään vähän semmoisena sisäänpäin sulkeutuneena jurona, ehkä jopa tylsänä. Ja sen syynä on osittain myös herätysliikkeiden vaikutus, joka teki tavallaan tanssista siinä mielessä syntyisen, että tanssissa ei ainakaan saanut nauttia siitä, ainakaan saanut näyttää, että nyt on kivaa. Mutta sitten tuossa ekan maailmansodan aikoihin oli tämmöinen isompikin eurooppalainen kulttuurikriisi, jossa lähdettiin sitten etsimään tavallaan turmeltunut kulttuuri, joka mahdollisti ensimmäisen maailmansodan. Haluttiin korvata jollain muulla ja lähdettiin hakemaan puhtaampaa kulttuuria primitiivisten kansojen joukosta, ja sitten Suomessa ja muissakin Euroopan maissa käännettiin katseet niin sanottuun rahvaaseen.